Ilmaston puolesta tehtävä työ on tosi tärkeää sen takia, että meidän pitäisi säilyttää tämä maapallo hyvänä noille sukupolville meidän jälkeenkin. Kevätkummun koulussa on tällaiset ekotavat, jossa jokaiselle vuosiluokalle on omat tehtävänsä. Ekotapapassissa on kyse siitä, että jokainen oppilas kotona viikon aikana seurailee omia kulutustottumuksia ja energian säästötapojaan ja kierrätystä ja tällaisia tekoja. Se oli ihanaa, kun saippua mun kädet. Mä sammutan valot, kun mä lähden huoneesta, että mä säästäisin sähköä. Ilmastosopimus on sellainen sopimus, jossa niin kuin luvataan, että mietitään niitä elämänvalintoja ja kulutustottumuksia. Otan sen verran ruokaa, kun jaksan sitä. Mä lajittelen biojätteet. Ilmastosopimus me allekirjoitettiin ehkä sen takia, että heräteltäisiin taas lapsia ajattelemaan sitä, että he voi kanssa kotona tehdä pieniä tekoja. Me kävellään kotiin ilmastopuolesta, ettei ajeta autolla. Mä haastaisin kaikki porvoolaiset allekirjoittaa tämän ilmastosopimuksen sen takia, että asia on ensinnäkin tärkeä ja sitten ei se vaadi kauhean kummallisia, että pienetkin arkipäiväiset teot on tosi hyviä.